listoillemme pekonihampurilainen, tuo vanha kehäkettu vai suurempi, suomalaisella naudanlihapihvillä ja sinappimajoneesilla varustettu uutuusburgeri, jättipekoni. Suositumpi voittakoon. Jättipekoni hampurilainen, nyt 4,95. Beivantik suojaa koirasi punkin puremilta. Se tehoaa myös hyttysiin ja moniin muihin ulkoloisiin jopa 4 viikon ajan. Beivantik. Ilman reseptiä apteekista. Kerta-annoksen teho jopa 4 viikkoa. Ei alle 7-viikkoisille eikä alle 1,5 kiloa painaville koiranpennuille. Ei saa käyttää kissoille. Lue pakkausseloste ennen käyttöä. Lisätietoja osoitteesta beivantik.fi. Markkinoija Orion Pharma eläinlääkkeet. Orion Pharma. Kylläpä on hieno leirintäalue Kuopiossa. Tultiin matkailuautolla ja lapset meni heti uimaan. Illalla Rauhalahden kesäteatteriin ja huomenna risteillään Kallaveellä. Tule sinäkin, kyllä tänne mahtuu. Top Camping leirintäalueet ja perhekohteet muodostavat kesän suosituimman lomareitin. Leirintäalueet